Terve! Kitarasoittohommat jatkuu ja tällä kertaa aiheena on tunteella soittaminen ja vähän Hurricanesin Just For You-biisi. Mutta usein puhutaan siis kitaraa soittaessa ja yhdistetään semmonen lause, että hieno kun joku veti tunteella. Ja mitä se nyt sitten mahtaa tarkoittaa? Se tarkoittaa varmaan eri ihmisille eri asioita. Mä puhun tossa hetken kuluttua vähän siitä, mitä se mulle tarkoittaa, mutta sitä ennen mä soitan Hurricanesin Just For You-biisin, joka on tämmönen kaunis ballaadi. Mä soitan sitä 2 versiota. Ensimmäisessä versiossa on tabit mukana, joten voit siitä lähteä soittelemaan mukana. Ja toinen versio on sitten semmonen, missä lisättiin vielä hyppysellinen tunnetta. Ja siinä ei ole tabulatuuria, koska ajattelin, että siitä voi selvittää sitten itse muutama liksi, jos haluaa. Joten Just For You nyt tunteella, lisätunteella ja sen jälkeen pikkusen puhetta tunteista. Let's go!
psykologiassa puhutaan perustunteista, iloja, vihaa ja hämmennys ja pelkoja, tämän tyyppisiä. Ja joskus kuulee jonkun vääräleuan sanovan, että vitutus olisi myös sellainen perustunne. Oma perustunteeni ei ole vitutus, mutta jos vitutus olisi perustunne, niin siitä varmaan syntyisi tietynlaista musiikkia. Tulee mieleen, että usein esimerkiksi metallimusassa, missä on niin aggressiivinen meininki, ja esimerkiksi, mä tiedän, tuossa vaikka Staminaa kuunnellessa tuli mieleen, että siellä kaiken kantaanottavuuden lisäksi, niin varmaan jollakin joskus vähän vituttaa. Eli se voi olla se perustunne siellä. Ja sitten se taas johtaa niin kuin ehkä tietynlaiseen kitaran soittoon. Riffit on nopeita, aggressiivisia. Kun taas sitten täällä, kun soittaa tällaista fiftarimaailmaa, niin voi olla jotenkin aika lemmekäs fiilis ehkä päällä. Ehkä sekin on yksi tunne. Mut siis, tai niin, on varmasti yksi tunne. Mutta siis sellainen tunne, mitä voi soittaessaan ilmentää. Ja faktahan on se, että aina ei ole kauhean fiilis päällä soittaessa. Jos on, niin todella hienoa. Mutta esimerkiksi allekirjoittaneena, kun soitan ikään kuin työkseni, niin kaikenlaiset tuntemukset on päällä pitkin päivää ja niiden kanssa täytyy opetella soittamaan. Ja ehkä niin kuin kitarasoitollisesti ajattelisin niin, että on hyvä pystyä soittamaan se kappale, minkä sä esimerkiksi jossain vaikka päädyt esittämään, joudut esittämään, niin on hyvä osata soittaa se kappale monenlaisissa tunnetiloissa, koska välttämättä aina ei ole kova fiilis päällä, mutta silti se kappale ehkä joskus täytyy soittaa. Hienoa, jos pystyy soittamaan musiikkia esimerkiksi sillä tavalla, että se on harrastuspohjalta ja ottaa silloin sen kitaran kouraan, kun oikeasti tuntuu, että nyt haluttaa soittaa. Ja silloin ennen kaikkea pystyy ihan varmasti niin valittamaan, että mä haluan soittaa just tällaista musaa. Että jos on semmoinen stamina-fiilis, niin sitten voi soittaa sellaista mättöä, ja sitten taas jos on pomppufiilis, niin voi soittaa vaikka niitä Munamiehen biisejä. Ihan miten vaan. Mutta siis silleen, että kaikenlaiset fiilikset tietysti toimii musassa ja kuuluu siihen musaan, että ehkä mun mielestä on pikkusen homeinen väitös, mitä aina välillä kuulee, että esim. Jotenkin, sanotaan nyt tämmönen karkea väitös, mikä olen kuullut usein, että kun soitetaan bluesia, niin sitä tehdään jotenkin tunteella, ja kun soitetaan metallia, niin siinä ei ole sitten tunnetta. Tai jos soitetaan nopeasti, niin siinä ei ole tunnetta, jos soitetaan hitaasti, niin siinä on sitten jotenkin erityisen paljon fiilistä, mutta väittäisin, että se fiilis on kyllä löydettävissä sieltä molemmista päistä, että se on ehkä yleensä se väittämä tulee aina sieltä toisesta leiristä. Että vähän niin kuin tutustumalla, niin sieltä saattaa löytää kovastikin fiiliksiä ja mun mielestä se on hienoa, että niitä kaikenlaisia fiiliksiä ja tyylejä on siellä. Sitten joskus voi olla semmoinen, niin kuin, esimerkiksi itse olen varmasti soittanut joskus jossakin, ehkä jopa YouTube-videolla sillä, että on ollut jo mones otto, että pitää saada se biisi niin kuin tehtyä. Ehkä joku fyysinen tunne alkaa vaivata, tiettikö on selkäkipiä tai jotakin muuta semmoista. Ja sitten ei enää pysty niin kuin aivan täysillä fiilistelemään sitä soittoa, vaan on lähinnä se, että okei, että mä koitan soittaa tän nyt silleen järkevästi tänne ylös, että mä pääsen tästä istumasta tästä tuolista. Ja ehkä mä tuntuu, että se fiiliksellä soittaminen, se kaipaa niinku optimaalisen ympäristön. Että jos sä haluat soittaa fiiliksellä, niin sulla täytyy olla ehkä niinku henkisfyysisesti asiat oikeassa jiirissä ja silleen niinku hyvin tai tilanteen vaatimalla tavalla. Jos sä haluat soittaa oikein surullista musaa, niin ehkä on hyvä, jos sä oot surullinen. Sitten tulee jotenkin surullisempaa. Tai jos sä haluat soittaa jotain esimerkiksi bilemusaa, mitä olen soittanut itse aika paljon keikoilla, niin aina ei ole vaan semmoinen fiilis, että jes, haluttaa hulluna bailata. Että jos soitat jossain laivalla settiä ja siellä on 1000 ihmistä miljoonapäissään eturivissä ja itse oot silleen, niin että mulla on vähän itse asiassa pääkipi, että tää ei ole nyt kauhean hauskaa. Niin sitten sitten täytyy yrittää kaivaa se maksimaalinen fiilis itsestä, mikä on. Ja se ei todennäköisesti siellä soitossa näy. Se saattaa näkyä naamasta, mutta toivottavasti ei siitäkään. Eli fiiliksellä soittaminen, siihen kannattaa pyrkiä ja se on hieno juttu, jos pystyy vetämään, mutta aina ei pysty. Tai sitten voisi ajatella näin, että se fiilis on semmoinen aika laaja spektri, että siinä on kaikenlaisilla fiiliksillä me soitamme kitaraa.
Okei, sitten pari asiaa Just For You-kappaleesta. Nokkelimmat pokkelimmat varmaan huomasikin sen, että se tabulatuuri ei ole eksakti sen mukaan, mitä mie soitan. Eli tabulatuuri on yksinkertaistettu versio siitä perusmelodiasta. Siellä on muutama fraseerausmerkintä, mikä mä kirjoitin. Se perusvenytys siinä ja sitten joku muu, minkä minä sinne laitoin. Mutta enimmäkseen me on kirjoittanut vaikka 8 välin ja 10 välin. 8 ja 10. Vaikka mä soittasin liuun tai hammer-onin tai jopa venyttämällä, lopputulos on sama. Tulee tämä ääni ja tämä ääni. Se, että miten sen soittaa, niin sitä voi varioida jokainen omalla tavallaan. Ja mä haluaisinkin kannustaa siihen, että opettelee sen perusmelodian ja sen jälkeen lähtee pöllimään niitä likkejä sieltä alkuperäisestä Järvisen soittamasta tai vaikka minun soittamasta tai jos löydätte jonkun muun soittaman version, niin siitä tai kaikista parhain keksii ne itse. Koska silloin, kuten huomasitte siinä toisessa versiossa, mä soitin sen eri tavalla, eli mä keksin ne fraseeraustavat siinä samalla kun mä soitan. Koska se on mun mielestä mielenkiintoista ja se on jotenkin kiinnostavampaa myös kuunnella, että se on semmonen niinkö, mihinkähän tää menee. Ja joskus niitä fraseerauksia tulee enemmän, joskus vähemmän, joskus aivan liikaa. Mulla oli semmoisiakin versioita, mutta mä en laittanut niitä tuohon kuultaviin, mutta semmoisia, että se menee ihan höpöksi. Niin sitäkin tapahtuu. Ja sekin on ehkä semmoinen fiilisasia, että jos soittajalla on vaikka kauhean kova meininki, niin kuin ehkä joskus on ollut, niin silloin tulee soitettua helposti paljon. Eli se maltin säilyttäminen, niin se on vaikeaa. Ja jos on kova meininki, sitä saattaa vähän kiilata, sitä saattaa soittaa enemmän ääniä. Ja sitten taas siitä tullaan siihen, että kun sanotaan, että joku tiluttaa, että sillä ei ole välttämättä ei ole niin kova fiilis kuin sillä vaikka bluesin soittajalla, niin sehän saattaa johtua se tiluttaminen just siitä, että on kova fiilis päällä. Eli niin sanotusti henki puhuttelee. Niin tässäpä teille tämmöisiä ajatuksia. Jättäkää teidän ajatuksia mulle, niin mä voin sitten niinku kommentoida sinne jotakin. Patreonin puolelle tulee tästä taustanauha ja kaikki on aivan hunky-dory. Niin ei mitään. Jatketaan seuraavalla videolla seuraavalla kerralla. Kiitoksia kun olit taas täällä kuulolla. Nähdään, hei!